I myself will carry you to the gates of Valhalla. Kautta ihmiskunnan historian ihmiset on tehnyt työtä rakentaakseen lapsilleen paremman maailman kuin mihin itse syntyvän. Niin suomalaisissa toimistoissa ja tehashalleissa kuin kolmannen maailman maiden hikipajoissakin työskentelee miljardeja epäitsekkäitä ihmisiä, jotka haluaa omalla työllään antaa lapsilleen mahdollisuuden elää parempaa elämää. Lapsilleen paremman tulevaisuuden luomista pidetään universaalisti, vanhempien moraalisena velvollisuutena ja tinkimättömänä hyveenä. Paitsi tietysti Suomessa, missä varhaiskasvatus- ja perintöverokeskustelusta päätellen jälkikasvustaan huolehtivia vanhempia pidetään yhteiskunnan pahimpina vihollisina. Keskustelu perintöverotuksesta sai jälleen tuulta allensa, kun vaadittavat allekirjoitukset saatiin täyteen perintöveron poistoa vaativalle kansalaisaloitteelle. Hyvin yllätyksettömästi puoluekentän vasen laita heräsi taas huutaan eriarvoisuudesta ja vaatimaan lisää tuloerojen tasaamista. Tälläkin kertaa vuoden tai parin välein framille nouseva perintöverokeskustelu oli sitä saman vanhan jankuttamista, jota se on aina ollut. Perintöveron kannattajat esimerkiksi vetoaa perinteisesti siihen, että perintö on ansiotta saatua tuloa, mikä saattaa hyvinkin olla totta, jos ajattelee, ettei lapsista ole vanhemmilleen ja perheelleen muuta kuin haittaa. Onneksi mä itse sain kasvaa perheessä, jossa meitä lapsia ei pidetty hyödyttöminä, vaan meitä opetettiin ja kannustettiin esimerkiksi tekemään töitä perheyrityksen ja perheen yhteisen hyvinvoinnin eteen. Ja jos ansiottomuutta käytetään argumenttina perintöverotuksen puolesta, niin mä muistuttaisin, että myös valtion perintöverosta saamat verotulot on ansiottomia. Samoin sosiaalituet ja muut vastaavat tulosiirrot. Saadun hyödyn näennäinen ansiottomuus voi toki olla verotuksen peruste esimerkiksi silloin, kun veronmaksajien rahoilla rakennettu infrastruktuuri nostaa vieressä olevan maan kiinteistöjen arvoa. Mutta perintöverokeskustelussa se ei ole alkuunkaan kestävä argumentti, koska perillinen ei ole taakka muille veronmaksajille, vaan lienee jopa useimmissa tapauksissa itse työskennellyt tämän kertyneen omaisuuden eteen. Sinällään mä ymmärrän korkean verotuksen kannattajien huolen liiasta eriarvostumisesta ja mä kyllä hyväksyn maltillisen tuloerojen tasaamisen. Mutta kaikkien tulisi pitää mielessä, että vähäosaisten kyykytyksestä, työttömien kurittamisesta ja muusta tunteisiin vetoavasta ontosta jankuttamisesta huolimatta, Suomi on maailman tasa-arvoisimpia maita ja täällä ilmeisesti asuu planeetan onnellisen kansa. Meillä siis on varaa löysätä nyöriä veronmaksajien kaulojen ympärillä luisumatta mekanisoitujen nahkaniitten omadien hallitsemaksi orjien ja orjakauppiaiden yhteiskunnaksi. Perintöverokeskustelun höhlimpiin klassikoihin kuuluu tietysti se ikivihreä, no mutta nää oot saanut tarhat, koulut, terveydenhuollon ja kaiken muunkin merkityksellisen elämässäs valtiolta. Toki verorahalla tehdään myös paljon hyvää ja en mäkään kaikesta verorahoitteisesta toiminnasta haluaisi luopua. Mutta silti, mun mielestä keneltä tahansa aikuiselta on äärimmäisen vastenmielistä esittää, että Suomeen syntyvän lapsen tulisi alistua julkishallinnon ja vanhempiensa panttivangiksi hänelle annettujen hyvinvointipalveluiden takia. Aivan niin kuin meidän lapset olisi päättänyt syntyä tänne ja pakottaa meidät vanhemmat kustantaa itselleen palveluita. En mä ainakaan katoa oman lapseni olevan mulle mitään velkaa siitä hyvästä, että hänet on tähän maailmaan tehty ja hänestä on pidetty huolta, kuten vanhempien tehtävä oletusarvoisesti onkin. Vastoin yleistä luuloa, suomalaisen sielumaiseman synkimmät sopukat ei näyttäydy melankoliana, mustana huumorina ja viinanjuontina lieveilmiönä, vaan niin, että täällä nuoremman sukupolven ajatellaan olevan velvollisia vetämään nurisematta vanhempiensa täyteen lastaamat kivireet. Meidän nuorempien sukupolvien maksettavaksi on jätetty romahtava eläkejärjestelmä ja kasvava eläkeverotus, valtava infrastruktuurin korjausvelka, liitoksissa on natiseva sote-järjestelmä sekä ennätyksellinen julkinen velka. Tuota karhunpalvelusta ei todellakaan kuitata vaan toteamalla, että me ollaan teidän koulut maksettu. Enkä ainakaan minä aio olla tuota epätervettä perinnettä jatkamassa. No, kirsikkana perintöverokakussa tälläkin kertaa kuultiin puheenvuoro perintöveron nostamisesta 100%. Sinällään tässä kirjoituksessa esitettiin aivan perustellusti, että ideaali mahdollisuuksien tasa-arvosta riitelee perimisen kanssa, koska osalle ihmisistä jää perintöjen myötä enemmän varallisuutta ja näin paremmat mahdollisuudet selvitä
itsestään riippumattomien elämänpolun töyssöjen yli. Näin toki on, mutta ajatus siitä, että jokaisen suomalaisen olisi jotenkin hyvä aloittaa mahdollisimman pohjalta ja persaukisena, on aivan älyvapaa ja haitallinen meille kaikille. Mahdollisuuksien tasa-arvo muutenkin tarkoittaa, ainakin mun mielestä, ennemminkin sitä, että kaikilla on mahdollisuus yrittää ja niin tehessään vieläpä epäonnistua, joutumatta johonkin lohuttomaan velkaloukkuun, katuojaan tai muuten vaan yhteiskunnan ulkopuolelle. Mahdollisuuksien tasa-arvo ei ainakaan mulle ole mikään kommunistinen visio siitä, kuinka jokaisen kolhoosiasukkaan ylläänpitämässä juuttisäkissä on yhtä monta reikää ja kaikilla keripukki. Eikä se todellakaan tarkoita sitä, että vanhemmilta tulisi evätä oikeus ja velvollisuus auttaa tekemään lastensa elämästä parempaa. Mutta leikitäänpä, että perintövero nostettaisiin 100%. Silloin verosuunnittelun ehkäisemiseksi myös lahjavero pitäisi asettaa samaan tasoon ja suomalaiset pitäisi eristää niin fyysisesti kuin digitaalisestikin kaikista niistä maista, esimerkiksi Ruotsista ja Virosta, joihin meillä on edes teoriassa mahdollista siirtää pääomia verokarhulta piiloon. Pitäkää mielessä, että ensimmäinen itseään kunnioittavan dystopian rakennettava asia on muurit, joiden yli vereillään, hiellään ja kyyneleillään ihanen valtion rattaita voiteleva työmuurahainen ei pääse karkaamaan. Iso osa varallisuudesta, koulutetusta väestöstä ja yritystoiminnasta siirtyisi ulkomaille heti, kun tällaista lainsäädäntöä 100% perintöverosta alettaisiin valmistella. Minä ja mun perhe mukaan lukien tietysti. Ne onnettomat, jotka ei pääsisi uljasta ja eittämättä hyvin väkivallattomasta verodystopiastamme karkuun, joutuisi luovuttamaan koko omaisuutensa valtiolle viimeistään elämänlankansa katkettu. Asunnot, yritykset, pankkitilit ja kaikki muunkin yksityinen omaisuus sosialisoitaisi valtiolle ja hyvää tarkoittavat poliitikot sitten tuhlaisi jakovaraan ennätysvauhtia erilaisiin tuiki tarpeellisiksi mainostettuihin eturyhmähankkeisiin. Ja kuten me ollaan Venezuelan, Zimbabwen, Kuuban sekä muiden sosialististen kärkihankkeiden kohdalla nähty, ennen pitkää hupenevia resursseja aletaan investoida sisältä käsin romahtavan sosialistisen järjestelmän kulissien ylläpitämiseen. Tässä vaiheessa yleensä ollaan jo hyperinflaatiossa, poliitikot asuu korkeiden muurien takana ja mielenosoituksissa yleensä kuolee ihmisiä. No, hopeareunuksena voitaisiin varmaankin nähdä se, että Suomi lakkaisi olemasta EU:n nettomaksaja samalla, kun UNICEFin, Punaisen Ristin, Lääkärit ilman rajoja -järjestön ja muiden kehitysmaahankkeiden kassavirta kääntyisikin Suomelle yhtäkkiä positiiviseksi. Me saatais myös elintasosairauksien tilalle nälkää, länsimaista jo hävitettyjä sairauksia sekä köyhyyttä, jollaista näkee enää historian kirjoissa tai maailman kurjimmissa kehitysmaissa. Samalla loppus narinat tietokonepelien ja kännyköiden laiskistamista nuorista, kun iso osa mökkisaunassa syntyneistä lapsista kuolisi ennen tarha-ikkää. Vaan kovimmat, luonnonvalinnan kautta karastuneet lapset kasvais aikuisiksi, joiden aika meniskin sitten rattosasti päivisin perunapelloilla tai kaatopaikoilla poliojaloilla kinkatessa. Iltasi aika kulus leikkimällä sosialismia. Siinä pelissä muita kyttäämällä varmistetaan, ettei kukaan muu ole varastanut kolhosin pellolta perunaa henkensä pitimiksi, löytänyt mistään kenkien jalkoihinsa tai parsinut juuttisäkistä reikiä umpeen. Tuloerojen tasaaminen ja eriarvoisuuden vähentäminen näes. Sosiaalisen pelin voittaa tietysti se, joka saa viran puolueen sisältä tai nälkään kuollessaan muistaa kirota porvariahneutta. Mutta fantasiointi sikseen. Ajatus perintöveron säilyttämisestä tai jopa nostamisesta tuntuu perustuvan masentavalle ajatukselle siitä, että me suomalaiset kilpailtais toisiamme vastaan tässä globalisoituvassa maailmassa. Tosiasiassa tilanne on se, että valtiovallan pitäisi antaa suomalaisille mahdollisuus kerätä pääomia ja vaurastua nimenomaan verrattuna niihin muihin yli 7 miljardia ihmiseen, jotka ei asu täällä Suomessa. Tähän tavoitteeseen päästään leikkaamalla tarpeetonta julkishallintoa, järkeistämällä hallintojärjestelmää ja poistamalla niin perintövero kuin muutenkin madaltamalla tulojen hankkimiseen tai omistamiseen liittyvää verotusta. Vastoin yleistä luuloa, perintöveron poisto ei jätä budjettiin perintöveron teoreettisen tuoton kokosta aukkoa, vaan dynaamiset vaikutukset paikkaa osan tästä laskennallisesta noin 700 miljoonan euron alijäämästä. Esimerkiksi luovutusvoittoveron kertymää kasvaisi ja kansalaisten lisääntyneen vaurauden myötä myös ostovoima, kulutus ja työpaikkojen määrä kasvaisi.
Tästä seuraa korkeampi verokertymä ja esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuoltopalveluiden kulujen pieneneminen. Jos perintöveron poistosta jääkin aukkobudjettiin, niin meillä on edelleen rajusti velkaantuma julkinen sektori, joka kustantaa miljardeilla euroilla vuosittain esimerkiksi yritystukia, turhia TE-toimistoja ja sitä rataa. Perintöjen verottamisen kannattajat on yrittänyt jankuttaa jankuttamasta päästöön, kuinka perintöveron poistaminen kasvattaa eriarvoisuutta, ja tietysti sellaiseen johtopäätökseen on intuitiivisesti aika helppoa päätyä. Mutta ainakaan Ruotsissa vuonna 2016 julkaistu perintöverotusta koskeva tutkimus ei anna tukea moiselle hypoteesille. Tässä tutkimuksessa esitetty analyysi pohjautui Ruotsin julkisen sektorin koko kansasta keräämään dataan, ja johtopäätökseksi saatiin, että perintöveron poisto itse asiassa laski tulonjaon epätasaisuutta mittaavaa Gini-kerrointa 5-10% sekä nosti perillisten liikkuvuutta eri tuloluokkien välillä. Samalla absoluuttiset erot tulonjaossa kasvoi, mutta itse mä en pidä sitä erityisen huolestuttavana tilanteessa, jossa kaikki kuitenkin vaurastuu ja suhteelliset erot pienenee. Eli perintöveron poisto ei pelkästään kavenna taloudellista epätasa-arvoa, vaan parempi mahdollisuus varallisuuden kasautumiselle myös vähentää todennäköisyyttä köyhyyden periytymiseen. Tässä valossa eriarvoisuuden kasvamisesta neuroottisesti jankuttavan poliittisen vasemmiston pitäisi kampanjoida äänekkästi nimenomaan perintöveron poistamiseksi. Sen vaikutus kun olisi eriarvoisuuden ja köyhyyden torjumiseksi dramaattisesti positiivisempi kuin mikään, mitä esimerkiksi vasemmistopuolueilta on kuultu viimeisen useamman vuosikymmenen aikana. Vapaisiin demokratioihin ja ihmisoikeuksiin leimallisesti kuuluvan omistusoikeuden keskeinen ajatus on just se, että yksilöllä tulee olla oikeus päättää omaisuudestaan, jolla hänen odotetaan muun muassa huolehtivan itsestään ja perheestä. Jos lapsista huolehtiminen ja heidän kasvattaminen taas katsotaan ensisijaisesti julkishallinnon tehtäväksi, voidaan yksilön edellytyksiä huolehtia perheestään toki rajoittaa, mutta silloin me erkaannutaan vapaan demokratian ja ihmisoikeuksien ihanteesta. Ja mä toivoisin verodystopia ja holhousvaltiopainajasta lobbaavien poliitikkojen pohtivan tätä asiaa. Sillä samalla innolla, kun he jaksaa muistuttaa meitä vapaasaatteen kannattajia esimerkiksi perinnön ja mahdollisuuksien tasa-arvon välisestä suhteesta. Se on todella sääli. Mutta ikävä kyllä tässä fiskaalisesti lukutaidottomien vasemmistofilosofien ylläpitämässä ummehtuneessa ilmapiirissä suomalaiset on onnistuttu vakuuttaan siitä, että toisen suomalaisen vauraus on suoraan itseltä pois. Se ajatus on yksinkertaisesti täysin väärin. Meidän suomalaisten pitäisi päinvastoin kannustaa toisiamme menestymään ja iloita vilpittömästi toistemme onnistumisista. Sellaisessa ilmapiirissä kasvaa toinen toistaan tukevia menestystä, ahkeruutta ja kekseliäisyyttä arvostavia yksilöitä, jotka ymmärtää, että kansakuntaa ei voi verottaa vauraaksi.